Katsotaan täältä tämä kalvo pois. Tuosta me otetaan nuo kuvat. Tää on ihan vaan, otetaan väripintaa vaan ja eläineste pois tästä lihasta ja suolataan vaan kevyesti, ei mitään muita mausteita kuin suola. Ja sen jälkeen nyt laitetaan uuniin nää kypsyy, semmonen 6-8 minuuttia, joku 6 minuuttia varmaan riittää näin. Niin. Nyt se kerätti se vaan. Nyt pääsee suoraan uuni. Ja nää juurekset niinku karamellisoi ja siinä sokeria ja suolaa, voita. Hunajaa. Tässä ei mitään muuta kuin lanttu ja porkkana vaan. Tämä kastikehan on keitetty pelkästään niin kuin poron pikkuluista. Eli luut on paahdettu uunissa. Juurekset on paahdettu ja sen jälkeen ne on laitettu kiehumaan. Keitetty pari päivää niitä. Ja se on aika iso projekti aina keittää kastikepohjat. Nyt ne laitetaan niin suoraan tonne. Me laitetaan vielä vetäytynä vähäksi aikaa. Tähän on lämpölaatikosta. Kaikki liha aina laitetaan vetäytyy. All right. Ja poro ei saa koskaan olla kypsä. Se pitää olla ihan merikka aina. Mielellään vähemmänkin raaka vielä ja ennemmin raaka kuin kypsä. Okay.
laitetaan kuusen kerkkää. Elikkä kuusen noista vuosikasvaimista keitetty siirappia ja siitä tulee. Jos sä sanot sen saman lauseen. Elikkä grillattua porovasankaretta. Liha on, on. Liha ala alla. Elikkä mehän tehtiin tämmöstä perinteistä lappilaista ruokaa. Elikkä meillä lautasella on grillattua porovasankaretta ja siinä on riistakastike. Sitten lisukkeineen ja tällainen meillä oli tänä päivänä. No totta kai on, joka paikassa Lapissahan on poroja. En tiedä paljonko niitä on, mutta erittäin suosittua on pororuuat.